Tervetuloa modernin omavaraisuuden pariin. Meillä on alkamassa uudet kurssit pian. Eli meillä on modernin omavaraisuuden peruskurssi ja modernin omavaraisuuden jatkokurssi. Ja me ajateltiin muutamalla sanalla kertoa tästä teille nytten. Voinko mä sanoa tähän väliin, että meillä on myös modernin omavaraisuuden teemapäivät, jos ei tämmöinen pitkä kurssi jollekin onnistu? Joo, tämä oli lähtökohta ja tätähän meiltä myös kysyttiin ja me vastasimme. Eli me halutaan, että me voidaan panostaa näihin pitkiin kurssiin sen takia, koska me ollaan nähty, mitä vaikuttavuutta se tekee meidän kurssilaisten kesken ja myös meidän koko tämmöisen yhteisön kesken, mikä siinä muodostuu. Mutta ehdottomasti nämä teemapäivät on semmoisia tosi hyviä sukelluksia aiheeseen pariin, mistä varmasti myös tapaa samanhenkisiä ihmisiä. Jos teemapäivät kiinnostaa, niin siellä tosiaan niin kuin nimi on, niin yhtenä päivänä aina yhtä teemaa ja syvennetään siihen teemaan. Ja tosiaan nämä pitkät kurssit, niin niillä on se etu, että siellä me tavataan noin kerran kuukaudessa ehkäpä. Ja sitten siellä pystytään rakentamaan tämmöistä osaamisen vaihtoa paljon pidemmällä syklillä. Ja meillä on kurssien aikana koko aika sellainen viestintäkanava käytössä, missä pystytään sitten palaamaan ja käsittelemään semmoisia asioita niinä väliaikoina, kun me ei ole nähdä toinen toisiamme. Tämä on ollut ihan menestys, tämä meidän yhteinen ryhmä näillä väliajoilla. Ja meillähän on nyt myöskin yksi kurssi tässä loppunut juuri. Ja miten se on jäänyt elämään tämä meidän yhteisö. Eli se kurssihan loppui, mutta meidän yhteisö ei loppunut. Eli me ollaan keksitty tässä kaiken näköistä pientä kivaa myös sen jälkeen, mitä sitten ollaan yhdessä tehty. Eli juuri sitä, mitä me haluttiinkin, että meillä löytyy tämmöisiä samanhenkisiä yhteisöjä, jotka jatkaa elämäänsä. Ja tämän yhteisen kivan lisäksi, niin mun mielestä tässä pitkissä kursseissa ja tänä väliaikoina ja tämän jälkeen tapahtuvassa verkkovälitteisessä viestinnässä, niin tosi kiva on osaamisen jakaminen. Eli kun me ollaan siellä iso porukka, niin meillä on kokemuksia, me tulee eri näkökulmista, eri lähtökohdista, niin se on valtavan rikastuttavaa sekä meille että kaikilla meidän kurssilaisille. Ja jos me mietitään, mitä siellä esimerkiksi tapahtuu, niin siellä voi kysyä neuvoja ihan mihin tahansa mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Sitten sen lisäksi, me ollaan jaettu siellä vaikka reseptejä tai säilöntävinkkejä, semmoista, mitä kaikkea me ei niissä meidän lähipäivissä ehditä, niin ihan ehdoton juttu. Mitähän kaikkea muuta nyt tuleekaan mieleen, mutta tosi moni laaja-alaisesti. Joo, ja sitten tuossa kun Paula sanoi, että ihan mitä tahansa voi kysyä, niin koska moderni omavaraisuus ei ole vain ruoka-omavaraisuutta, vaan se kattaa niin kuin tosi laajasti koko elämän kirjon, että meidän elämä voi olla omavaraisempaa ja kestävämpää ja luonnon monimuotoisuutta ylläpitävämpää. Niin tuossa meidän keskustelussakin, niin kyllä me ollaan siellä puhuttu henkisestä hyvinvoinnista ja henkisyydestä ja kaikesta muusta tällaisesta, ei pelkästään ruoasta ja resepteistä. Joo, meidän asiakkailla on voinut olla isoja muutosprosesseja meneillään, niin myös niistä saa keskustella turvallisessa ympäristössä, että se on ollut ihan loistavaa. Tästä me voitaisiin itse asiassa varmaan hypätäkin vähän siihen, että mitä me edelliset kurssilaiset, mitä siellä on tapahtunut, miten tämä kurssi on koettu? Tuleeko sulla mieleen nyt heti, jos on jotain? No mulle tulee semmoinen valtava hyvä yhteishenki ja semmoinen hyvä mieli, mikä tuntuu, että kaikilla on ollut ja avoimuustila, kaikilla on ollut oma tila tehdä ja tulla sinne sellaisena kuin on. Että ei meillä ole varmaan montaa kertaa ollut sillä, että kaikki tulisi sillä niin kuin ihan puhtaalta pöydältä, vaan me tullaan jokainen sinne meidän niin kuin arjen asioidemme kanssa ja sitten me otetaan huomioon kaikki kurssilaiset ja meillä on ollut tosi hyvä henki myös kurssilaisten kesken, että on ollut tosi tsemppaavaa ja tukevaa, kun sinne on tultu. Joo. Tämä oli kyllä viimeisellä kerralla juteltiin aika paljon myös tästä aiheesta sillä tavalla, että se on ollut kurssilaisillekin itsestäänselvyys, että jokainen saa tulla sellaisenaan. Ja semmoinen, miten se nyt on paremmin kuvailisi kuin mitä juuri sanoit, että kaikki tulee omien prosessien kanssa ja kaikki tulee kuulluksi. Se on se juttu, että kukaan ei ole ottanut semmoista, että minua varten täällä ollaan, vaan se on ollut todella yhteisöllistä ja vuorovaikutuksellista. Ja sitten myöskin sillä tavalla, että tila on ollut turvallinen kaikilla tulla ja on ollut tämmöinen luottamuksen ilmapiiri, että voi jakaa omia asioita siellä. Joo, tämä on yksi tärkein asia, mitä
me ollaan tekemässä sillä kurssilla, että me voidaan luoda sellainen tila. No, sitten tämä on aika jännä. Mehän ollaan markkinoitu näitä kursseja niin kuin omavaraisuuden kautta, siis että on se sitten ruokaomavaraisuutta, on se rakentamiseen ja asumiseen liittyvää, taloudelliseen omavaraisuuteen liittyvää, energiaan, mitä näitä 8 eri osa-aluetta on, mitä niin kuin kaikilla meidän kursseilla käsitellään ja peruskurssilla aloitetaan jostain ja niitä syvennetään jatkokurssilla. No, se on ensinnäkin tämä perus- ja jatkokurssin ero, että ne on rakennettu sillä tavalla, että voidaan jatkaa syvemmälle, mutta palatakseni alkuperäiseen... Otatko mä tähän väliin, jos jotain nyt meidän katsojista kuulijoista mietityttää, että kumpi kurssi olisi meille parempi, niin ei muuta kuin viestiä, niin löydetään kyllä ihan varmasti niin oikea ratkaisu. Joo, kyllä, autetaan siinä. Mikä sun oli? Joo, niin useassa palautteessa tuli se, että vaikka tämä keskittyy siihen niin kuin konkreettiseen, että ihmiset oppii, no liittyy ne nyt näihin mihin tahansa osa-alueisiin, oppia niitä lähtee soveltamaan siellä omassa arjessa, niin se loppupalaute oli kuitenkin se, että miten se henkinen hyvinvointi koheni. Eli mitä niin kuin tärkeitä muutoksia ihmiset teki sen vuoksi, että he viettää niin kuin jatkossa merkityksellisempää elämää. Nämähän tietenkin on pitkiä prosesseja, mutta tämmöisellä pitkällä kurssilla ne on lähtenyt tosi hyvin ja tuetusti vauhtiin. Joo, ja sitten en tiedä, onko tämä oikein kohta sanoa, mutta sanon kuitenkin, että meillä on näillä pitkillä kursseilla niin 2 retriittiä aina mukana tässä näin, jolloin me pystytään vielä enemmän, vietetään enemmän aikaa yhdessä ja syvennytään vielä enemmän niin kuin yhdellä kerralla erilaisiin asioihin. Ja tosiaan niin tämä oma hyvinvointi ja oman elämän tehtävän toteuttaminen tai sen löytäminen tai oman merkityksellisen elämän lisääminen tai onnellisuuden lisääminen tai mikä tahansa muuta, niin nämä on kaikki tämmöisiä niin kuin ydinkysymyksiä ehkä, jotka tulee tämän modernin omavaraisuuden kautta. Ja nyt kun me tässä aihepiirissä ollaan, niin me varmaan molemmat valmennassa uskotaan siihen, että tämä moderni omavaraisuus on yksi merkittävä tekijä ja vaihtoehto tälle nykyiselle tämmöiselle kulutuskeskeiselle yhteiskunnalle ja elämisen tyylille. Ja niin kuin me ollaan puhuttu aiemmissa videoissa, että se moderni omavaraisuus ei ole semmoista 100% omavaraisuuteen pyrkivä, että meillähän on kurssilaiset on ollut monista eri lähtökohdista ja niin kuin semmoinen kaipuu semmoiseen konkreettiseen tekemiseen, että vaikka ei pyrkiskään edes, että ruokaomavaraisuus olisi osa omaa elämäänsä, niin semmoisen konkreettisen tekemisen meininki on ollut. Eli meillähän on ollut siis kurssilaisia ihan kaupungista ja ihan maalta. Et ei niinku kerrostaloasujista omakotitaloasujiin, että se ei ole sellaista, että tämä olisi vain esimerkiksi, jotka jo omistaa maata, missä he voi viljellä. Tosi moninainen joukko, mikä on myöskin ihan hirveän antoisa. Jep, ja tästä voin jatkaa senkin, että meidän kaupunkilaiset tai kaupungista tulleet kurssilaiset, niin heillekään mitään tämmöistä omaa palstaa tai muuta, vaan siis ihan siinä omassa asuinympäristössään, kerrostaloympäristössä tai mikä ikinä se onkaan, niin pystyy tulemaan. Ja ainakin se, mitä meillä on palautettu, niin valtava anti on heillekin tullut tästä osallistumisesta. Joo. Mutta tosiaan se oli niinku poikkeava ja just ehkä minkä takia me myös osittain tätä asiaa tehdään, niin on se, että semmoinen oma itsensä löytyy sieltä. Sitten meillä on, tämä on pakko sanoa, koska nämä on jäänyt ihan hulvattomat asiat mieleen siis, että meillä on myös ollut tosi hauskaa. Ja se, että meillä on ne pari retriittiä, niin se on ihan huippuhomma siinä, että viimeistään siellä, kun me ollaan lauantai ja sunnuntai yhdessä, niin siinä on jotenkin vain enemmän aikaa olla läsnä toisilleen. Meillä on ollut aikamoiset naurut siellä ja edelleen naurut jatkuu meidän siinä yhteisössä, mutta hauskaa on myöskin. Ja nyt mun tulee, saanko mä sanoa vielä, kun tästä nyt rönsyää tää juttu, se mitä meidän kurssit ei ole, niin on ehkä ihan hyvä sanoa, että meidän kursseilla ei kannata odottaa, että me oltaisiin jotain guruja, mitkä sanoo, että miten tämä kaikki toimii, vaan tämä on todella vuorovaikutuksellisuutta. Eli kun meidän kurssilta tulee, niin ei tulla mihinkään luennoille, että
me kerrotaan. Toki teoriatietoa on, se on aina näin, että siinä ei ole mitään ihmeellistä, mutta koko aika viedään myös enemmän siihen käytännön suuntaan ja semmoiseen konkretiaan. Tämä on pakko vaan sanoa, että ei pidä luulla, että jos meillä on 8 tuntia, niin 8 tuntia kuunnellaan, kun me kerrotaan, miten asiat on, vaan tämä on niin kuin todella vuorovaikutuksellista. Ja tästä minulle tulee mieleen myöskin tämä, että mikä on sekä perus- että jatkokurssilla ja myöskin näillä teemapäivillä on se, että me aina aluksi kysytään ja selvitetään, mitkä ne teidän omat tai meidän kurssilaisten omat tarpeet on, lähtökohdat on, ja mukautetaan. Tehdään siitä sisällöstä semmoinen, että se palvelee mahdollisimman hyvin niitä tarpeita, joita meidän osallistujilla on. Ja tämä on yksi tämmöinen, mistä me ollaan saatu kiitosta myöskin, että me ollaan otettu huomioon ja ollaan mukautettu ja saatu siitä just sellainen, että se palvelisi mahdollisimman hyvin kaikki osallistujia. Meillä on aika laajasti niin kuin meille on siis aika laajasti jätetty palautetta. Ne löytyy kaikki tuolta meidän verkkosivuilta tammiola.com ja myöskin meidän Google-arvosteluista. Eli ne kannattaa tsekata. Me ei pystytä niitä kaikkia tietenkään tässä sanomaan, mutta siellä on aika laajasti näiden palautetta. Että täytyy sanoa, että ollaan saatu myös ihanaa kriittistä palautetta. Yksi on esimerkiksi liittynyt meidän tuoliemme pehmusteisiin, joka on aivan ihana, että kerrotaan. Ja me ollaan hoidettu ne. Eli se on siis meidän juttu kanssa, että me halutaan tehdä tästä mahdollisimman toimivaa. Tämä ei ole vaan semmoinen, tämä ei ole meille semmoinen läpihuutojuttu, vaan tämä on tosi tärkeä asia meille. Voisiko tässä kohdassa sanoa myöskin sen, että kun sanottu meidän nettisivun, niin meillä on myös nettisivulla meidän blogi, johon me koitetaan ajankohtaista, linkin takaa löytyy, ja me koitetaan sinne kerätä kaikki tämmöisiä asioita, mitä meillä on tullut vastaan ja mitä meidän kurssilaisilla on tullut vastaan. Ja kaikki, mitä tähän tematiikkaan liittyy, niin jos kiinnostaa sitä lukasta ja katsoa, niin sieltä löytyy myöskin. Ja siellä on myöskin semmoinen uutiskirja, joka kannattaa, että tulee sitten se aina sähköpostiin sitten se uusin blogikirjoitus, jos nämä teemat kiinnostaa. Hei, mutta mitäs muuta sitten? Mä mietin, että palataanko me vielä tuohon palautteeseen. Mä uskon ainakin, että näin videon kautta jonkunlainen mielikuva välittyy siitä, millaisia me ollaan ihmisinä, vaikka tässä ei nyt ole mitään sitä vuorovaikutusta, mutta ehkä se voitaisiin varmaan kerrotaanko me nyt vähän tässä millaisia me ollaan ohjaajina, vai ehkä tehdään ihan oma video siitä. Tehdään sitten ihan oma video. Koska se on aika tärkeä juttu sitten, että on turvallinen tunne tulla meidän matkaan tai meidän yhteiseen matkaan. Joo, me ollaan nyt puhuttu vähän, että kenelle tämä sopii, eli ehkä siihen vielä semmoinen yhteenveto. Tämä sopii siis, asut maalla, asut kaupungissa, on sulla puutarhaa tai ei, tai tämmöiseen, että niin halu ehkä semmoinen ennakkoluuloton halu oppia uusia asioita, ottaa jotain semmoisia asioita arkeen, jos ne resonoi. Ja sitten sellainen tietenkin halu tehdä tätä taivalta yhdessä. Että haluaa semmoista niin kuin yhteisöllisyyttä ja semmoista samanhenkisten yhteisöä, että se on tietenkin oleellista. Ehkä vielä sanoisin semmoinen, että jos on pienikin tunne, joku semmoinen pienikin niin kuin muutoksen tunne tuolla jossain, että kaipaa jotain muutosta, ei ehkä tiedä mitä se on, niin se voi hyvinkin selvitä täällä. Melkeinpä voi luvata, että se voi selvitä tällä kurssilla. Mitäs onko meidän syytä mainita tästä myöskin se, että jos meidän kurssilla tulee, niin meillä on tyytyväisyystakuukurssilla. Jos tulee sinne kurssille ekaa kerralla huomaa, että ei tämä olekaan ihan sitä, mitä mä halusin, niin ehdottomasti rahat takaisin. Ja tervetuloa jollekin toiselle kurssille tai sitten tarjotus sua varten. Mutta aina näin menee. Joo, tämän me lupaamme. Ja tässä on varmaan aika hyvä. Edelleen mä muistutuksena tähän loppuun sanon, myöskin koira haluaa tuolta uniterveisensä lähettää. Niin loppuun sanon sen, että katso siis www.tammiola.com lisää. Sieltä löytyy meidän kaikki palvelutarjonta. Sieltä varmasti löytyy se jokin itseään resonoiva kurssi tai kokonaisuus.
Ja siellä on siis tosiaan se ajankohtaista osio, joka on meidän blogi. Voi vähän tutkailla myös meidän ajatuksia sitä kautta. Ja jokaisen kurssin kohdalla on myös ilmoittautumislomake. Eli on se vaikka sitten modernin omavaraisuuden peruskurssi, niin kun sen palvelun klikkaa auki, niin lisätietojen tutustumisen jälkeen tulee ilmoittautumislomake. Ja sikäli mikäli mitä tahansa kysyttävää vielä ilmenee, niin tammijoella@gmail.com, niin sieltä meidät löytyy ja sitten myöskin meidän yhteystiedot, puhelinnumerot löytyy, niin saa soittaa tai laittaa viestiä. Yes. Kiitos. Että jaksoitte kuunnella ja tervetuloa mukaan. Moikka.